Nytkin ylös. Saakeli kun heilu. Tossa on vittu VRC-tarra tuossa mopoautossa. Missä? Mopoautossa VRC. Niin, siinä oli kaikkea vittu Holsittia ja HKS. Häh? Liikenneympäristössä kyllä väkeä. Toivottavasti käy köpeillä. Mä luulin, että liikenneympäristössä tulee väkit. Noin 2 päivän päästä sulla on vittu väkit. No voitinkin tulla. Oi. Anna nyt anaa! Ei helvetti. No tuosta jäi vaan paha mieli, kun oli tämmönen surullinen pyöräilys. Oi. Joo, viimeisenkin nastat oli. 180 oli mittari. Niin. 3 sekunnissa 200. Tässä on hyvä. Pitäis on manuaali laittaa käkkönen no eipähän. Ei tarvii. Kyllä näillä tunneilla pitäisi jo osata. No niin, kato nyt. Ei jumala. Ei täällä enää järkeä, täällä tulee poupot. Tässä on aika hurja tilanne, että poliisilta pomppii tossa. No se on todella lähellä. Poupot tulee. Turpa kiinni. Niin justi turpa kiinni, hattu, tyhmä paska. Saakeli kun käsi heiluu niin paljon. Heilta. Me lähdetään Koora VRS. Koora VR vähän. Mehän kuski kuolee. Joo, ei oo vittu pitoja poliisit, ei oo pitoja poliisi. Mua vuoro. Sä et saa ajaa ihmisiksi. Osaapa. Luomusilla kun sais roikot. Mä saan ajaa ihmisiin. Kuuppi. Oho, ui juku. Voi vittu kun lähti vetoon. Ei vähän ikinä liikkuu kotoa. Mulla on limppariakin tässä vettä. Mienetti kun... Oho! Tippu melkein. Ei me päästä liikkeelle. Tuuli oli kyllä, kato kun peräpanssari lerpattaa. Paskalaho. Joku lisee tauta. Niin mikä paskalaho on? Kato tuo jossain auton pohjaa. Mikä? Pohjaa. Mevarin pohjaa. Ootan. Mikä ne? Saakeli kun mun käsi heiluu niin paljon. Käsi siellä. No joo, kun mulla on joku syöpä kädessä tai jotain muuta. Fiksus. Mikä se Fiksuksen tuo slogani oli? Täydellinen auto! Fiksus! Paska-auto! Oi nyt! Ui! Ei saa! Ei muuten saa! Varsinkaan sinä! Hei mä tuo! Hei! Tulee kylmä! Laita nyt ylös!